Oppilas näkee nyt tehtävän tässä tiimin syötteessä. Se näkyy myös toimintavaihtoehdon alla, kuten myös tehtävän alla. Ja tässä tehtävät tilan alla näkyy kaikki tehtävät, jotka ovat aktiivisia. Rupeamme suorittamaan tehtävää. Ja voimme tästä lukea ne ohjeet, jonka opettaja on lähettänyt. Ja kun avaamme tämän mallitiedoston, voimme ruveta muokkaamaan sitä. Ja tästä nähdään, että tämä tehtävä tallennetaan jatkuvasti. Kun tehtävä on suoritettu, suljemme sen. Halutessa voimme lisätä omia tiedostoja, eli oppilas voi jopa tehdä suullisen tehtävän. Lisäämme näin audiotiedoston ja haen sen tietokoneelta. Ja kun kaikki on valmista, palautan tehtävän.